Katsokaapa tätä talvipäivää. Mikä valo, mikä hohde. Miten paljon se vaikuttaa meidän mielialaan? Kaikki ei pääse ihan tuonne luontoon kävelylle ja siinä mielessä mun mielestä on hyvä katsoa näitä valoisia kuvia. Meillä on kaikilla kuitenkin muistoja siitä, että ollaan saatu olla luonnon keskellä. Tämä kuva on ihan Lohjalta otettu. Ja sitten tässä on todella lumisia hankia. Puhdista minut isopilla, että minä puhdistuisin. Pese minut, että minä lunta valkeammaksi tulisin. Psalmi 51, 9. On ihana, että Raamatussa puhutaan myös lumen valkeudesta. Meillä tuottaa usein iloa semmoiset pienet asiat tuolla luonnossa. Nämä pikkulinnut. Tässä on keltasirkku. Samoin ollaan katsottu näitä oravia, kuinka iloisesti ja terhakkaasti ne hyppelee ja miten lähelle ne tulee ihmisiäkin ja välillä tuntuu, että katsoo ihan silmiin. Ja se pörröhäntä. Kyllä tämä kaikki tuo meille iloa, eikö vaan? Sitten mä menen taiteen pariin. Tässä on Helene Särpekin taideteos Potilas. Silloin kun me ollaan heikkoja, sairaita, me koetaan yksinäisyyskin toisella tavalla. Siinä kaivataan hoivaa, ollaan me sitten pieniä tai ollaan me sitten jo isoja tai vanhoja. Niin toisen ihmisen läheisyys on suunnattoman tärkeä asia. Sitten mulla on sellaisia omia kuvia ja oma runo. Se on tämmöinen hengellinen kokemus kuitenkin siitä, että Jumala on lähellä myös silloin, kun sairastetaan ja me saadaan olla heikkoja. Hänen haavoissaan, sinä et vaatinut terveyttä, kovia ovat ihmisen ohjelmat ja yritykset itse parantua. Nyt olen löytänyt oikean tien. Särkynyttä, murtunutta vahvistat, yhä heikkoa ja sairasta hoidat. Suitsevaista kynttilän sydäntä et käy koskaan sammuttamaan, vaan suojaat tuulia vastaan. Sanot, lohduta rakkaitani sillä lohdutuksella, mitä saat. Olemme vieraantuneet heikkoudelle. Ja juuri kipujen keskelle lähetit oman poikasi ristille. Hänen haavoissaan on parannus. Rangaistuksen otit jo pois. Rauhasi ja leposi lahjoitit. Rakkautesi virtaa ja hoitaa. Jumalan läheisyydessä saadaan kokea lepoa, joka on syvää lepoa, on syyllisyys otettu pois ja on lahjoitettu armo ja rakkaus. Ja jälleen taiteen pariin. Tässä on sellainen kuva, missä isä lukee lapselle. Venny Soldan Brufelt on sen piirtänyt. Ja tämä toinen kuva on Iltaa kohti. Hugo Simberi on maalannut sen 1913. Näissä kuvastuu se sukupolvien välinen yhteys. Miten tärkeää on tämmöinen isän tai äidin tai siskon lukeminen pikkuselle
miten tärkeää on se, että pieni lapsi voi kulkea ukin, taatan, vaarin käsivarressa kiinni. Tässä on sitten taas ihan toisenlainen kuva. Siinä kaunis nainen ihan yksinään soutaa järvellä. Tämä on Maria Viikin maalaus. Meillä on kaikilla varmaan muistoja siitä, kun me ollaan kauniina päivänä vesillä, järvellä tai merellä. Miten ihania valoisia muistoja tällaiset onkaan ja miten paljon meillä suomalaisilla on kosketusta vesistöihin. Se, että meillä on monenlaisia muistoja. Mä tiedän, että mua vanhemmalla polvella voi olla hyvin, hyvin raskaita muistoja, mutta tämä on mun oma kokemus, kun mä oon kokenut, että on ollut vaikeeta, on mennyt niin kuin kivistä ylämäkeen, niin kuitenkin kun on katsonut taaksepäin, niin se kokemus voi olla tämän runon kaltainen. Kuin kukkaketo avautuisi. Isä, luot uutta kaiken aikaa. Sen kasvu on suuri salaisuus. Vasta aikojen perästä sen näin. Silloin on hyvä pysähtyä ja katsella taaksepäin. Kuin kukkaketo osuisi silmiini. Miksi en mitään huomannut, vaikka juuri sieltä kuljin. Kyselen aivan ihmeessäni. Se on joskus hyvä, vaikka ihan valokuvien kautta, poimia niitä hyviä muistoja ja muistoja vaikka rakkaista ihmisistä. Mulle jää toki tällaista muistoa vähän enemmän, kun mä teen kaikkia kuvia ja tauluja ja muuta. Tässä on sitten taas toisenlainen ajatus. Siitä, että me nähdään välillä vain pienin pätkä eteenpäin ja valaiset vain pienen matkan. Sinä kehotat minua, isä, elämään lähelläsi pienenä, vain yksi päivä kerrallaan ja hetki hetken perästä. Et valaise kuin pienen matkan, vain näin pysähdyn ja näen. Ja toinen runo vielä valosta. Kumpa valosi löytäisi. Kaiken keskellä suostut aina hellästi auttamaan, neuvomaan ja opastamaan, että sinun valosi löytäisi minut. Aina saan tulla luoksesi puhdistuslähteelle saakka. Saan silmävoidetta nähdäkseni ja levon omista yrityksistäni. Isä, tahdon suostua valosi. Se on niin puhdas ja hellä. Kristuksen kirkkaus ristiltä. Se on armon ihmeellinen syli. Jälleen kuvaan sitä valoa ja lepoa, mitä voi saada uskova ihminen. Tässä sitten on taas ihan tämmöinen Raamatun jae. Niin Jeesus taas puhui heille sanoen, minä olen maailman valkeus, joka minua seuraa. Se ei pimeydessä vaella, vaan hänellä on oleva elämän valkeus. Tässä on sitten vielä joitain tuttuja kevään tuojia. Ihanat sinivuokot on sitten viimeisenä kuvana.